Joo, huomenta täältä Lofottien Ballstadista, kalastajayhteisöstä. Päivä on alkanut sateen merkeissä, niin kuin oli odotettavissakin. Pidetään nyt välipäivän ajamisesta. Käydään toki ehkä, jos tuo keli tosta paranee, niin mitä se iltapäivällä on vähän lupaillut, niin kurkkaa tuolta Lofottien kärjestä semmonen pikkukylä kuin O. Ja tuossa 20 kilsan päässä on Viikinkimuseo. Tässä on aika autenttinen juttu, näin sen tuossa kun ajoin tänne. Koitetaan löytää magneetti, koska Nordkapista, Seinäjoesta, Hammerfestistä ei niitä saatu, koska kaikki oli kiinni pyhäpäivänä. Enkä kyllä muistanut koko hommaa. Majoitus, missä on, niin on tämmönen vanha kalastajarakennus, pidetty, Senoja henki, lattiat vähän kiemurat, erittäin siisti rempattu huoneet, yhteiset tilat, kylpyhuoneet, kaikki on niinku tip top. Ehdottomasti suositus tälle paikalle. Tuosta ikkunan alta lähtee troolarit, siihen tuli illalla vanha merikarhu, aika myöhään, myöhään, 8 aikaa. Ja purkilla astinsa ja aamulla aikaisin se lähti takaisin tuonne merelle. Eli antaa ehkä vähän perspektiiviä siitä, mitä oikeasti kova duuni on kalastajana olla Pohjois-Atlantilla. Ei mitään, nautitaan olosta. Ja ihmetellään. Lofotit on näin sateellakin, kun katsoo, niin aivan tyrmäävän upean näköinen paikka. Jos tykkäätte harrastaa ulkoilua, haikkia, käydä patikkaa vetää tuolla, niin tää on ehdottomasti paikka, mihin kannattaa tulla. Eipä siinä sen ihmeempää. Tästä jos katsoo, niin näkee tosta edullisen hostellin ikkunasta suoraan meri. Näköalahuoneesta. Tuolla on avomeri noiden luotojen takana suoraan. Eli ollaan niinku ihan tonteilla. Ja mitään, jos pidätte kanavasta ja tarinoista ja noin poispäin, niin laittakaa kanava tilaukseen ja jatko on tulossa. Se on moro!